Jatkan luomalla pintoja. Ja haluan tässä luoda kolmion. Ja varmistun, että olen Edit Modessa, pistevalinta. Ja oikeaklikkaan, Shiftiä pidän alhaalla ja voin näin valita useamman pisteen. Face eli F-näppäimellä voin luoda pinnan, joka koostuu niistä pisteistä, mitä olin tässä valinnut. Luomme aina kolmioita, joten valitsen tässä useamman. Ja tässä viimeinen.